Hyvää huomenta Eeva-lehden lukijat. Tässä on buongiorno Simone. Tässä on mun vakkari barista, mun baari, mun kulmabaarista. Ja hän tekee mulle tänä aamuna cappuccinon soijamaidolla. Ja hän tekee sen tänään lasiin itse asiassa. Ja mun täytyy sitten valita näistä korneteista jonkinnäköinen. Niissähän nyt on sitten valinnanvaraa. Löytyy jokaiseen makuun. Katsotaan mitä kahvista tulee nyt. Ja koneethan ovat tosi hienoja Italiassa. Ja se, se trikki itse asiassa on, että kaikki ne kahvikupit pitää olla tuolla koneen päällä, koska ne pysyy lämpimänä. Espressokupit ja cappuccino-kupit. Näin. Nyt on valmiina. Cappuccinoa tehty lämpimään lasiin. Buona colazione.